www.tuomionfilmit.urli.net. Tere, on Einari ja haluan päästä elokuvaan. Olen elänyt ilman seksiä jo 30 vuotta. Olen munaton neitsy. En ole saanut edes miehiltä. Tylsää. Mitä vittua, saatanan runkkarit? Vittu teistä ei oo tuomareiks. Perkele toi siihen saatanan elokuvaan ja äkkiä perkele. Saatana, pitääkö mun hakata teidätkin? Joko otatte ton teidän paskaan elokuvaan tai otatte multa turpaa. Saatte multa niin turpaa, että muistatte vielä joulunakin. Perkele. Lahjottu raatimme on päättänyt, että pääset elokuvaan. Jees. Olet tuleva lapsitähti. Saat meiltä rahaa ja naisia. Ei vittu, en taida olla neitsyt enää kauan. Hihihihihi, kohta pannaan. Around the world.